Vaan ja tervetuloa tänne vähän unboxaamaan. Mä ajattelin, että kun toi Raulikin kuvasi tämmöisen ASMR-videon, niin mäkin kuvaan tän tällä asmr -nä. Eli se tarkoittaa sitä, että kuiskitaan sillä tavalla, kun kuvataan video, puhutaan sillä rauhallisella äänellä. Ja kaikkein miellyttäviä ääniä pistetään esimerkiksi luukun avaamisia ja semmosia. Vaikka niinku videokasetti kolinaa ja tämmöstä, siis semmosia rentouttavia ääniä. Ja tosiaan olla rauhallisia tällä ja puhutaan vähän videokaseteista. Joo, semmoisen mä ajattelin tehdä, kun nämä tämmöiset kuiskutteluvideot nykyään tuntuu kerävä YouTubessa niin pirusti katsojia. Joo, eiköhän se ole muunkin aika siirtyä tota tälle linjalla vai mitä. Ei vaiska vittu kusetti saatana, vittu mä mitä ASMR, vittu äästumauttia teen vaan, satana mä, mä unboxaan video ja puhun normaalilla äänellä, saakeli. Mä vähän veikkaan, että tommonen ASMR ei ole meikäläisen tota, yleisön niinku se ihan se suosikki juttu, ja monet teistä ei varmaan ei kuulukaan koko sanaa tommosesta AMRstä, se on tämmösiä nykyajan hömpötyksiä, nyt valta kunnolla karjumista ja semmoista kun unboxataan videolaatikkoa, perhana. Perhana! Ja sitten mennään unboxaamaan tämmönen alkuvitsin jälkeen. No niin. Jaha. <köhön> <köhön> Imperial Entertainment esittää Shelly Long, Korpin Persen, äh, Perseen, äh, elokuvassa Pentopankki eli Frozen Assets. Ja ohjauksesta vastaa George Miller, joka on ohjannut muun muassa mm. Mad Max-elokuvat. Joo. Tämä on semmonen komedia, mikä mun mielestä mä oon nähnyt joskus tiedätkö, filminetiltä, kun se on tullut ihan tuoreelta, ja mä en muista tästä yhtään mitä. Jostain mä näin pätkän, tota, oliko se tota, par... Oli toi... Nostalgia Critic puhuu, että parhaat palat noista Siskeli Ebert arvosteluista ja muistaakseni Siskeli ja Ebert haukkuu tätä filmiä ehkä huonoimmaksi elokuvaksi ikinä, sitä mä en kyllä oikein usko, mutta <köh> ilmeisesti kyseessä on heikkotasoinen komedia. Eli se pitää katsoa siinä. Sitten meillä on lisää hyvää herkkukasettia. Täältä tulee Billy Batgate, Dustin Hoffman. Pylyä Hoffmanissa ja esittää tämmöistä kuin Billy Kylpyporttia. Tää oli tämmönen gangsterifilmi ja, uh, oliks tää tota. Uh, kenenkäs ohjaama tämä oli? Director by Robert Penton. Mitenkäs mä sekoitin Barry Levinsoni, mutta en mä tiedä, tää oli ehkä tullut samaan aikaan joku vastaava muu filmi, missä näyttelee tämä, mikä oli ohjannut Barry Levinson, olisiko se ollut sitten tämä Katu, katuhaukat, kun tää katu varpos En mä muista, mistä mä osain päin. No anyway, tää muistaakseni oli ihan katottavaa. Tää, tääkin on varmaan saman aikakauden filmiä kuin Pentupankki. Ja oon sen nähnyt kyllä joskus ja jo tästäkin on miljoona vuotta aikaa. Ei vittu, mä muuten sekoitin sen siihen Buxy missä näyttelee uh, toi Warren Beauty näyttelee sitä tuota Buxy Mutta toi on siis Billy kylpyportti. Mimi Rogers Ekstaasi. Onpa hieno kansi, hieno tatuointi kyllä. Erilainen elokuva. Mitä vittu on? Mikä helveti heijastus tässä tuli mun ihan mustaksi. E Erilainen elokuva naisesta, joka hakee itseään. Boring. Joo. Olikas tää? Ei oo. Fi Finkin on valkukangas elokuva ja oikein nimi on The Rapture. Onks tää joku saatana ilmestyskirja-elokuva, joku uskonnollinen elokuva? En tiedä voi olla. Mutta nimiä, hi hieno kansi, mä tykkään kyllä. Joo, mutta ei, ei nyt kyllä varmaan mun, mun kupiteetä. Joo, siis mun ääni on vähän matalana, koska siis mä oon ikinä elämässäni ollut allerginen, mutta tänä keväänä on saatanasti ollut. Siis tämmöstä niinku... Satana on vitu nokkavuota ja silmiä kirvelee. Ihan paskaa tämmönen saatana allergisuus. Perkele. Kävin hakeen nenäsunmutetta ja sitten mä löysin tämmösen The Grace väkivallan veljekset Showtime-julkaisun. Tää on hyvä filmi. Tää on leikattu tämä suomalainen kasetti Showtimeilta ihan se Peter Minak on ohjannut tämän brittiläisen filmi. Tota, mulla löytyy se DVD tuota jossain, se on ihan, ihan hyvä, paitsi että siinä englanninkielistä tekstistä, on tosi vaikea seurata, koska tässä puhutaan tämmöistä Cockney Irish-aksenttia ja sitä on vaikea seurata, mutta jos tulee jossain vastaan Peter Menakin The Grace, niin kannattaa katsoa, se on hyvä. hyvä. Ja, mutta niin ei välttämättä tuota Ja hei, tää muuta oli tuplakappale, mutta toi poisto ton Kyllä se löytyy aika Tääkin on tuplakappale. Ei kun katoin mä, tää oli ihan ok, Mickey Rourken Prätkä-jengi-leffa. The Last Outlaw, eli eikö, oliko tämä, eikö, tämä oli westerni, eikä, eikä, eikä tota noin, niin, moottoripyöräjengi. Mutta mikki Rourke, ja tässä oli pari viristäkin ampumista, oli Joe, Joe Murphyn ohjaama, eli mikä on tehnyt Under Siege 2 muun muassa, niin on tämä ja Tämä oli ihan hyvä, hyvä lännen kuva, toimintakuva kyllä, ja se kannattaa myös katsoa, jos tulee vasta. Siinä olisi kakkoskappale, kuka tarvitsisi tollasta. Dollar jahti, Brian Brown, Karen Allen. Joo, eli Karen Allen Indiana Jonesista ja Brian Brown Crocodile Dundeeista. Jonkin sorti Öö, ehkä romanttinen komedia tai jotain tai semmoista. Toimintakomedia lukee tässä ja tuotantovuosi 91. ja julkaisijana on joku tämmöinen, Ää, no Kino ja näitä Columbia Tristar-julkaisuja. En ole tätä elokuvaa nähnyt ja en tiedä siitä paljon yhtään mitään. Karen Allen on ihan kiva. Se oli siinä Indiana Jonesissa. Se, Se oli tosi hyvä. Ja siis puhun todellakin arteen metsästä. Sitä. Mä en puhu tosta Kingdom of Crystal Skullista, vaikka kummassakin on siis Karen Allen. Incredible Hulk, Lou Ferrigno. kyllä vaan. Lou Ferrigno on miesten mies. Hän on syntynyt 22.3.1978 ja kuollut 18.90. Ja hänestä tuli Hulk, Showtimein julkaisu tässä, niin kun. Tää oli joku, muistaakseni joku paskahousu TV-elokuva. en mä tiedä, tämä on New World. Kyllä, se silti saattaa olla tv eloku mutta kyllä mä joskus katsoin. Tuoltahan se löytyy hyllyssä suoraan edessä, mitä mä nyt osoitan. Sieltä löytyy hyllyssä, eli tääkin on kakkoskappale. Hei, joku siellä katsomassa on varmasti katsonut Incredible Hulk juuri äskettäin, joten niin, kertokaa, onko se, onko se niin sellainen katsottava filmi yhtä. Ben Mendelssohn, Claudia Karvan. Saisinko sinulta yhden karvan? <coughs> Joo, video uutuus. Kuumat kaarat. Danny tahtoi avaimen Joannan sydämeen. Johannelle riittää kyllä Jaguarin avaimet. No niin, kuulostaa kyllä harvinaisen boringilta. The Big Steel. Ja tää on varmasti joku tämmönen toimintakomedia on kyseessä. Mutta niin kun, kyllä se on sen arvosta, kun täältä tulee Imperial Entertainment logoa. Täällä on muuten aika paljonkin tässä. <coughs> se laatikossa on Imperial Entertainmentia kyllä. Mutta tämä ei ole Imperial Entertainment, tämä on Showtime taas. Peter Strauss, Black Angel, Tuhonenkeli, Claudia. Eikä, mä olin edelleen, mä mietin Claudian karvoja, tota, mutta niinku, vaikka mun piti sanoa, että toiminta-elokuva, joka, joka etenee kuin ohjus psykopaatti, joka varastaa atomiaseen. No niin, sehän kuulostaa hyvältä. Ei, joska, ei ka kamalan alkuperäiseltä originellilta, mutta niin kuin siltä huolimatta. Niin siinä on varmaan tämmöistä Topkan tyylistä toimintaa sitten. Eddie Gordon. Gordon on vaarallinen psykopaatti. Lentäjä, joka on valittu itsensä koston välikappaleeksi. Mieheksi, joka tuhoaisi synnin pesen. Las Vegasin. Eddie onnistuukin varastamaan ydinkäydellä varastetun ohjuksen. Saattaessa sitä taistelukuntoon. Hän tahallaan altistaa itsensä säteilyn. Hyvin tietää, että hänellä on enää 48 8 tuntia elinaikaa. Se riittäisi. No, oh, no niin, siinähän oli jännittävä, jännittävä taustatari. Brett Aporter, voi vittu, ready to wear. Tää oli tämä Mä muistan siihen aikaan, kun tää filmi tuli, mitähän vuotta tää oli, 94, niin tästä tuli aina joku musiikkivideo, taisi olla useampikin musiikkivideo, mikä oli tästä leffasta, ja tuli ihan vitusti MTVllä pätkiä tästä. No vittu, se ei, tää Robert Altmanin, vittu tää tämmönen muotimaailmaan sijoittuva joku veijarikomedia, missä on niinku muotimaailman All Stars-tähdet, niin se ei kiinnostanut silloin vittuakaan, ja se ei vittu nytkään kiinnosta hevon vittuakaan, joten Brett Porter niinku... He koes itsesi perseeseen tungetun saatan. <laughs> Vittu. Mutta hei, tässä on pelkkää dynamiittia, koska tässä on Roger Moore Willy Bogner elokuvassa. Megaton, maailman kovin ja kaheleen kisa. Okei, tämä näyttää vähän niin kuin kanuuna, rallin tyyliseltä. Sir George, George Moore, Roger Moore, George Moore, finansi on romahtamaisillaan. Päästäkseen velkoista hän lavastaa itse ja luovuttaa omaisuutensa Megaton, maailman kovimmalle ja kauheimmalle kilpailuvoittajalle. Rullalalla alas kelkkaeroida taas syökslaskuja maastopyrällä kanootilla koskien kuuhuihin. Sir George, värejä puolustaa hänen kolme täysin epäurheilijamaista jälkeläistä. No niin, tässä on... Ainakin semmoinen vähän erilainen juoni, tai synopsis ainakin kuulostaa olevan tässä. En tiedä, Roger Moore tässä filmissä, se on, äh, tämä on kuvattu 90, eli se on ollut aika vanha mies jo siinä, että se varmaan ehkä on tyytynyt, pidättäytynyt kaukana kyllä toimintakohtauksessa, niin kuin se teki Bondeissa, ja sehän on kaikki aina stuntin tekevä ei siinä, en mä halua haukkaa mitenkään George, George Moore, Robert, Roger Moore yhtään, mutta niin kuin, Roger Moore ei ole ikinä tunnettu siitä, että hän olisi tehnyt niin kuin ikinä mitään omia stuntteja, vaan sen aina huomaa Bondissakin. Aina, että jaha, nyt on vähän vaarallisempi kohtaus, niin Roger, vähän ulkoasu muuttuu tällä Bondilla sitten. Ja siis sitä yritin sanoa, että niin kuin tässä pelkkää dynamiitti, ja se varmaan on tyytynyt siemailemaan konjakkia katsomasta ja antaa muiden hoitaa stunttinsa. Homisaid murharyhmä. Mitä vittua, tää just oli mulla viime jaksossa? Mitä vittua, täällä taas on tämmönen vittu Homisaid murharyhmä? Vittu, mene sinä perse reikää siitä. Satanaa. Ui ui, nyt on kova Jakusan tiikeri. No Virginia Matsen, Candyman. Top 10 aktion thrilleri, Videohomme Entertainment. Ei, tää on Imperial Entertainment, tää on muuten Amerikan jakut. On, onko tää samoja tekijöitä tai jotain? Siis tässä on ihan saman samantuntoista niinku ideaa ja kuvitusta ja samalta, varmaan aika samalla aikaa tehtykin. Ja mitäs, tässä on vaan Virginia Madsen, jonka poika murhataan ja kutsan toimesta ja se lähtee sitten kostamaan. Nonni. Lukekohan tässä mitään? No ei tässä ainakaan kannessa mainita, että tämä olisi niin kuin Amerikan Jakutsan tekijöitä, mutta ei niin ei yhtään ihmettelisi. Tässä on selvä tämmöinen vähän niin kuin suoraan suoraa videolle viba tässä, niin kuin oli Amerikan Jakutsassakin. Löytyisikö hän tuosta nopeasti? En mä sitä nyt. Ei kun se tuossa. katotaan. verrataan. Verrataan se nyt kuule oikein. Kun nyt tässä ollaan, niin näette vähän totakin hyllyä. No niin, tässä on meillä kato Amerikan Jakutsa. Ja sitten meillä on Jakusan tiikeri tässä. Nää on nyt rintarinnä Tässä kans maidostetaan nyt videolla JNE. Täällä on tää video action. Ää, tässä on top 10 action thriller. Tässä on muuten sama näyttelijä. On vissiin tässä. Joo. Onko tässä mitään yhteistä? Sanotaan vaikka Executive Producer Taka Ichiise. Lukeeks se tää? Joo, kyllä. Story by Taka itseese. Joo. Kyllä, niillä on varmasti jotain tekemistä. No niin. Haistelin tämmöisen pienen yksilön. En todellakaan en ole googlannut tätä. Jotenkin vaan tuli semmoinen viba, että tuossa voisi olla semmoista. Joo. Chandelier himoittu. Nicolas Cage, Judge Reinhold, Erika Andersson. No niin, sinä G Nicolas Cage on aina kyllä. <coughs> Ja tämä on 90, tämä on aika lailla Nicolas Cagein alkupäästä tämä, tämä leffa. Se tuskin tässä niinku riahoja hulluilee sillä lailla, mitä se nykyään on sen trademarkiksi tullut, mutta tämä on ilmeisesti joku tämmönen, joo, erottinen thrilleri, Showtime julkaisema. Ei sentään ole ohjannut toi Georgi Hippolyte ei ole sitä, sen, sen, sitä ohjelmaa, mutta pistetään sandaleet tuohon, koska siis en, tiedä siitä mitään. Mutta hei, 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 taas, nyt tulee erotiikka. Ja nytkö joo, nyt on Gregory Hippolyte, Gregory Dark on ohjannut tämän sitten tämmöisen tämmöisen aikuisten videon sitten, että et, tämähän menee, juu, täällä mä oon aina näyttänyt, tässä on kova, suora nyt, on Gr Gregory Hippolyte Darkin erottisia filmejä Showtime julkaisena, en tiedä, <köhön> <köhön> mahtaisiko tässä jo olla kaikki sitten, en tiedä, voi olla, voi olla, aina löytyy, aina jostain löytyy joku Showtimein kasetti, mitä ei vielä ollut, ihan varmasti. Arti Lewis, Yhden miehen oikeus, Michael Keaton, Top Class Action, no, juu. Ne on kans näitä tämmösiä filmejä, minkä mä oon nähnyt joskus filminetiltä, kun se on tullut. Ja vuosi on ollut 91, 90, 90-luvun alkupäätä on nähnyt. Ja mun mielestä sehän tuli monta kertaa siellä. Ja vähän oli sellainen, että oh, tätä mitään muuta kuin tukku. Aina joku tulee yhden miehen oikeassa. Ei muistaakseni mikään mikä hirveä erikoinen. Michael Keaton on hyvä näyttelijä, mä tykkään. Ja mä tykkään, Batman on hyvä, mutta niinku, ei tämä mikään erikoinen muistaakseni ollut. Mutta... Minkö se nyt kuitenkin tuossa. Tosta. Siis en osaa kertoa sitä sen enempää valitettavasti. Oliko se väkivaltainen vai oliko se... Varmaan aika, aika mieto. Mutta ui, ui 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 ui. Tää on semmonen filmi, mikä on puuttunut multa hyllystä, mutta oi vitsi, kuinka on hieno. Videotraken Blakue eli mutaatio. Vää ah, vittu, tä, tässä on kyllä hieno mutaatio. Niin, Noin se pitää kirjoittaa suomen siihen niin kuin isolla. Ei mitään sen kummempaa selitystä, vaan pelkkä mutaatio. No niin. The secret laboratory, an illegal experiment, a violent new germ, Margot escapes, and she's the carrier. Eli jo, joku kar bakteeri, basilli, karkaa laboratoriosta ja aiheuttaa sitten epidemiaa. Tää on just semmonen filmikendre, mikä mun mielestä on tosi hyvä, siis mä tykkään näistä tämmöisistä tautileviä filmeistä, mutta... Ehkä, ehkä, yksi parhaimmista tämmöisistä filmeistä, ehkä Kini niin ja virus, kyllä. Se ei ehkä ihan, <coughs> ihan suoraan mene tähän, tähän kendreen, mutta se on tosi hyvä. Ja ehkä realisti se on näistä uusista filmeistä, mitä tuli nyt tässä, oli tämä Kont Kontagion mikä oli toi, on tässä nyt, kuka se oli ohjannut se, no näitä uusia filmejä, kyllä mä en nyt yhtäkkiä muista sitä ohjaajaa, mutta se on se tuttu. Oliko se Barry Sonner? Ei, Stephen, jotain. No joo, mutta anyway. Niin, siis sitä mä yritän sanoa, että niinku, tämä tämmöinen tauti leviää filmit. On hyviä. Joskin mun mielestä tuntuu vielä, että niinku, semmoinen definitiivinen tämmöinen epidemia-elokuva on vielä kuvaamatta. Lieneekö se tämä mutaatio? Tätä mä en ole nimittäin katsonut, mutta voisiko tämä olla se? Vittu, tämä pitää kyllä ehdottomasti katsoa. Juntata sisään videonauhurin ja katso, Blake se, mitä olen kaivannut koko elämän. Konna jengi! Mavaa! Jui, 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 Siellä on kovat, kovat tekijät, nytten on kovat tekijät. Nimittäin Produced Robert Tappert, co-producer Bruce Campbell, ja sitten tota noin, ohjauksesta vastaa Sam Raimi. Kyllä, ja käsikirjoituksessa, ja samoin Joel Cohen ja Ethan Cohen on käsikirjoittanut Sam Raimin kanssa tämä. Tämän tota slapstick-komedia, No, en mä et klassikon. Siis mä oon tän nähnyt kyllä, mutta siitä on, siitä on kyllä niinku saakeli miljoona vuotta. Ai ainakin aikaa kun mä oon sen nähnyt tämä video. Ja muistikuvat on se, että ei nyt ihan kauhean hyvä ollut kyllä. Ihan, ihan valitettavasti kyllä. Että et mun mielestä niin kuin ehkä jos Sam Raimi tekee pelkkää komediaa, niin se ei ole enää kauhean hauska. siis Sam Raimi tarvii siihen kylkeen kyllä kauhua ja sitten, tai toimintaa tai jotain tämmöistä, että siis pelkkänä komediana, niin se ei kyllä ehkä välttämättä toimi. tämä oli hyvin tämmöinen slapstick-mäinen, tämmöinen Three Stooges-mäinen muistaakseni. Tämmöistä kohellusta siinä oli tosi, tosi, paljon sitten, että, että niin kuin, voi olla, että tämä oli hyvä tai sitten ei, mutta niin kuin, tämä pitää ehdottomasti kyllä varmaan tarkastaa uudelleen. Kyllä tämä, tämä elokuva, Konna Jengi, jonka on julkaistu Euroopan Vision Embassy, Embassy alaryhmässä. Ja tuota noin, niin ei mikään kauhean yleinen kasetti kyllä, että kyllä totakin vähän aikaa, siis joskus se mulla oli hyllyssä silloin, kun mä sen kattoin. Mutta mä oon sen joskus viedä pois, että joo, en mä varmaan jaksa katsoa, katsoa mutta sitten tuli taas, että niku, joo, kyllä se varmaan pitää hyllyssä silti olla. Vähän samanlaista pakkopullaa kuin tässäkin. <coughs> Piilokameran parhaat palat. Ja ainoa syy, minkä takia mä huusin tämän, ja vittu maksoin vielä varmaan 20 tämmöisestä paskasta, on se, että on Suomen Videoclub julkaisuja tuolla ihan hyllyn päällä on mun Suomen Videoklubhouse. house julkaisut. Mennäänpä katsoa vähän lähempänä. Niin ainoa syy, minkä takia mä sen otin, että mä saan pistettyä sen tähän hyllyyn näiden vieren. Kattokaa, Siehän, sinne menee video, Suomen Videoklubhouse. Eihän tossa nyt kaikkia ole vielä, mutta kokoelma karttuu kuitenkin. Siinä on vielä ihan, ihan kunnioitettava määrä Suomen Videoklubhouse. Yksi on vielä tulossa ainakin tällä hetkellä, mutta tota... Katsotaan sitä sitten tuossa Myöhemmässä vaiheessa. Suomen Videoklubhouse. Älkää unohtako tätä nimeä, koska se on, se on. Ihan paska julkaisu. No mutta. jotenkin. No, siinä on tämmönen eläinkauhun teema. Mä, mä oon tykännyt noista julkaisuista sen takia. Mutta no, no. mä puhun ihan, ihan paskaa. Mutta hei, tää ei oo paskaa. Tässä on Bikini Summer, rantaloma, jota et, et unohda. Julkaisijana Finn Kino. Ja tämä, muistaakseni mä kaappasin, tässä oli kyllä todella paljon alastomuutta, kyllä tässä filmissä, että niinku, jos sitä kaipaa, niin tässä sitä kyllä oli. Oli kyllä, ja sinänsä hauska, kun mä kaappasin sitä töissä, niin se tuli se, samaan aikaan tuli joku, tehtykö, niin kun, kun mä kaappasin sitä, niin tuli, tuli semmonen työergonomian ohjaaja, tuli siihen, että no, mitäs. Miten sulla on niin nää sel, selkänojat ja penkit, on, onko nämä hyviä ja miten on sulla on monitorin katsomisetäisyys tällaista? Hei, miten sulla tuo pyöri, Niin siellä pyörii just bikini summer, se kaappas siellä. Ja tissit heiluu tällä altaalla ollaan. Ja... Mä otan, no hei, mä kaappailen tässä tämmöistä VHS-videoa, ei sen kummempaa. Tää joo, joo, okei, okay, näyttää hyvältä. <laughs> joo, mutta siis ei eh, sen enempää en osaa sanoa bikini summerista. Oi, oi, kuka pelkää noitia? Nikolas Roeg elokuva The Witches. Tää on varmaan joku lasten filmi, kyllä, kahdeksan vuotta. Nikolas Roeg, eikö oo tehnyt sen, tota, sen Donald Sutterland filmin, se, missä se on te... se, missä se on siellä Venetsiassa ja tytär kuolee se. Ei mä en taas muista sitä. Siis, don't look now. Niin, eikö Nikolas Roeg oo sen ohjannut? että se on tehnyt sitten tämmöisen äh, lastenfilmi, missä on Angelina Houston, on sitten taas näyttelee noita, mutta hei, tässä on muuten hieno kansi, ehkä vähän turhan Disneymäinen, mutta niinku, onko tää joku animaatio? -film? Mitä vittua? no ei se aika takakannesta näytä, että se olisi animaatio. No hei, tässä on Mr. Beanikin. Mitä vittu? Mikä, mikä vittu filmi tää on? En Okei, okay, no se on. Kuka pelkää noitia The Witches? Kertokaa mulle sieltä katsomosta kommenttikenttää tai chattiin, että niin kuin, onks toi joku semmonen... Pitäisikö mun tietää tää leffa josta? mä ainakaan tiedä. Mutta tämän mä tiedän. Jeff Speakman, The Expert. Hän oli tuomari ja teloittaja. Imperial Entertainment laatu julkaisua. Laadukkaasti leikattu vissiin pari minuuttia tästä karate-liikkeitä. Sun muuta väkivaltaa kyllä. Mielestäni tämä oli muistaakseni tää oli aika keskinkertainen aktion elokuva, mutta tietysti mä oon tästä miljoona vuotta, kun mä oon katsonut täällä, että ehkä ne pitäisi tällainen uusin silmi katsoa tällään. Vähän niin kuin ottaa sen semmoinen ysä, ysäri action nostalgia mukaan sitten, että silloin kun mä oon varmaan katsonut liian, liian, ehkä kriittisesti sitä, mutta tässä muistaakseni oli tämmönen joku vankilapako, vai oliko se sellainen, että jo vankila kaapattiin sitten ja te expert oli siellä vankina ja sitten se pakeni sieltä ja, joo. Joo, Jeff Speakmanin, niin sehän on tota, tämmöinen kamppailulaji Se on monessa, monessa leffassa ollut, muun muassa tuossa Perfect Veaponissa se on. Ehkä vähän semmoinen vaisu näyttelijä, mutta kyllä sillä niin tossu nousee ihan hyvin. Ja se osaa hyvin niin hakata kepeillä, kepeillä ihmisiä tällä. Mutta ei se niin ole väliä, vaikka ei näytellä osaisi, mutta jos, jos tossu tosiaan nousee ja osaa vahingoittaa, kansa ihmistä, niin sehän riittää aktion tähden ominaisuuksiin. Hei, semmoista mä mietin, mietin yksi päivä tossa, että niin miten määrittelisit 90-luvun toiminnan. Siis onko sillä jotain tiettyjä niin kuin, eri... eri Tämä tiettyä piirrettä, kun mä, mä rupesin miettimään, että mulle tulee ekana mieleen niin kuin, siis just tämmöiset potkunyrkkeilijät, ja sitten mulla tulee mieleen niin kuin, okay, pienet budjetit, ja sitten niin tämmöinen cyborg ja niin tämmöinen niin tulevaisuus ja virtuaalitodellisuus hommat tulee mieleen Ysäri Actionista, niin tämmönen kysymyksen mä halusin heittää teille, että tuleeks teillä mitään mieleen, mitä teille tulee mieleen, kun joku kysyy, että kuvaile ysi Ysäri toiminta. Tääkin on tehty Ysi neljä vuodelta, ja tässä on potku potkunyrkkeilijä on kyllä, ja nä <coughs> ei ole tosi varmaan androideja eikä sypörkejä tossa, mutta kuitenkin. Tai tajuatte, mitä tarkoittaa. Ja sitten, ui, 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 aa, Charlie ja Arizonan kyttä, kyllä, Imperial Entertainment julkaisu. Tämä on julkaistu myös siinä Men of Action-sarja, missä on semmonen kipinä kansinen pikkukoppa. Mutta niin kuin, tämä on mun mielestä ihan... No, tää pitäisi katsoa uudestaan, mutta niin kuin, siinä Michael Madsen ja Charlie Siini näyttelee tässä vähän samanlainen juoni kuin Stone Gold, mikä mun mielestä on parempi elokuva. Mutta tämä Charlie Siin on ja se soluttautuu tämmöisen prätkäjengiin sitten. Joo. Mun mielestä vähän aiheeseen nähden vähän vaisu kyllä. Ja varsinkin kun vertaa Stone Goldiin, mikä on niin kuin semmoinen to the Walls action elokuva. Paljon värikkäämpi ja sarjakuvamaisempi leffa, mutta tämä on ehkä enemmän draama. Tai näin mä ainakin muistelisin että näin oli. Mutta niin tosiaan sanottu, en oo tätä nähnyt pitkään aikaa, joten en, en mene siitä vannomaan. Mutta ihan hieno kasetti eikä kyllä ne on varmaan kauhean usein kyllä tuu vastaan tota Arizona kyttää. Joku ainakin sieltä kommentoi videospacein, että en on että tämän haluaisin ostaa, mutta kun ei näe missään myynnissä, mutta joo. Mitä vittu on, kuka, peltää, kuka pelkää noita ja kuka nyt taas pelkää noita? Mitä vittu, mitä, voi, ei mä nyt enää käy läpi, kuka pelkää noitia Yllätysloma. Jaaha. Tää on tämmönen joku, joku juttu. Gregory Harrison. Mark Lynn Boxer, Lisa Hartman. Oi, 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 oi. Oi, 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 no niin! No niin! Senkin herkku pallero perkele sentään. Tätä on varmaan moni jo siellä oikein odottanut, että mä käsittelen Zardossia, koska se oli about tossa varmaan kuukausi takaperin. Tässä oli kiihkeä huuto, oli tuolla harvinaisten VHS Betamax Laserdisc leffojen myyntipalstalla tuo Facebookissa sitten, joo, ja Mullehan se sitten tuli vaatimattomaan, Oliko se nyt 160 euro hintaan sitten tää tämä? Tämä tämmönen herkkupala, saatana, joo, siinä oli kyllä kauppa, joka ehdottomasti kannatti, että kiitos vaan Lukalle sinne tuota noin, tuota noin niin, sinne missä nyt oletkaan tällä hetkellä. Mutta joo, Zardos on siinä, ja nyt toisin kuin aikaisemmin mä oon jopa valmistautunut puhumaan kunnolla Zardosista. Ei sillä, ettäkö Zardos olisi mulle jotenkin ollut tuntematon filmi, mutta eilen mä oikein kattelin tän tota ennestään jo hyllystä löytyneen Blu-ray-levyn Arrow-video hieno julkaisun tästä Zardosista, jossa on paljon, pari tuntia haastattelua ja Mä, mä leffa ja mä katsoin... On jopa kaikki nämä haastattelut, että nyt vittu mä tiedän ihan vitusti Zardosista, että yleisähän mä oon pyydellyt anteeksi sitä, että mä oon esitellyt Supersäkissä tai muussakin jonkun, <coughs> jonkun videosta, mä en osaa sanoa niistä mitään. Mutta tällä kertaa olen, olen valmistautunut asiaan. Eli Zardos on John Burmanin ohjaama, 74 vuonna ohjaama tieteisutopia. No, miksi sitä sanottaa? Ei tää nyt niin oikeastaan toiminta-elokuva, tää ei ole jännityselokuva, tää on niinku science fiction elokuva. Tämmönen, mikä tämmönen varsin pohdiskeleva ja tässä tämmönen filosofinen elokuva, kyllä eh, ehkäpä, jos näin voisi sanoa. oli Sean Connery näyttelee tässä tätä Brutalia, eli Zedia, joka tota noin. Niin Öö, tunkeutuu, siis eletään vuotta 2293 tai jotain semmoista, eli ilmeisesti maailmassa on tullut joku joukko tuho, että rikkaat asuu tässä kupoleissa, mihin ei pääse, sitten nämä brutet valtaa siellä kupoleiden ulkopuolella ja ammuskelee toisiaan, ja tämä Sean Connerin esittämä henkilö Z kuuluu näihin niin sanottuihin The Exterminaattoreihin, ja tota noin, niin ne, ne sitten metsästelee siellä siellä tota, no, niin tämän Zardos Jumalan käskystä niin kuin toisia ihmisiä. Ja Zardosin on semmoinen, se on semmoinen lentävä kivipatsas, kivipää, taivaalla lentävä kivipää ja sen suusta lentää aseita ja se varustaa nämä Exterminator sit, tota, sitten ampumaan niitä muita. Mutta anyway, Zed tunkeutuu tänne kupolin sisään ja löytää tämmöisen naisvaltaisen öö, demokraattisen yhteiskunnan ja sitten tuota noin, niin kaikki luulevat, että Zed on typerä luolamies, mutta ei olekaan, hän on geenin manipuloitu mutantti, joka on ehkäpä tullut tuhoamaan koko tämän utopian. Ja siinä menee suuri osa siitä elokuvasta kuluu siihen, kun he yrittävät selvittää, että mistä Zed on tullut, mistä Zed on saanut nämä taitonsa. Ja Sean Connery vaan on, mä en tiedä mitään, mä en muista mitä. Tässä on paljon mielenkiintoisia science fiction ideoita. Esimerkiksi nämä, just nämä rikkaat, mikä elää täällä utopiassa, näissä niin vortekseissa, niin nehän ei kuole ikinä. Mutta niille annetaan tota, annetaan lisää ikää rangaistukseksi. Ne vanhenee sitten, jos ne tekee jotain pahaa. Se on vaan yksi näistä ideoista. Siinä on muitakin ideoita, eli siis... Ja niin kuin, Miten se sano, sanoi? niin kuin, siellä, niin kuin siis yleisilme tässä filmissä, zardot on hyvin, hyvin tämmöinen erikoinen. Kuten John Burmanilla on yleensä tämmöisiä vähän erikoisempia filmejä, niin tota, yleisilme on tosi erikoinen ja se teemat on aika, aika erikoisia. Kaikki on vähän erikoista, tunnelma on erikoinen. Vähän niin kuin tuli mieleen paljon, kun mä katselin tässä John Burmanin seuraava filmi, eli Mana ja kaksi The Heretic mikä on myös tota sangen mielenkiintoinen filmi, joku voisi sanoa todella perseestä, ja en mä ihan kauheasti väittää edes vastaan, mutta Sardos on, on niin kuin ehkä, no en mä kyllä, en mä sanoisi, että sen on niin kuin kauhean edes solidi kokonaisuus. Niin kuin siinä on paljon miele niin kuin sanottu, paljon mielenkiintoisia ideoita, mutta niin kuin niitä ei oikein viedä ehkä maaliin asti se tuntuu, että se rönsyilee vähän, Siinä puuttuu vähän semmoinen tiekkä, punainen lanka monestikin tota, että on, on vähän silleen, että niin kuin, mitä tässä niin kuin pitäisi oikein ajatella. Eikä se välttämättä huono asia. Mutta toisaalta, niin kyllä se selvästi niin kuin, selvästi sitä niin kuin, paistaa läpi sillä, että ei se nyt loppujen lopuksi ole kauhean niin kuin, loppuun asti mietitty filmi. Eikä, niin kuin John Burman itsekin myöntää sen kommenttiradalla ja haastattelusta, että ehkä se oli liian kunnianhimoinen, tiekkö, että niin kuin, varsinkin siihen budjettiin nähdä, mitä siinä oli. Tähän oli tehty vaan miljoonan dollarin budjetilla, mikä ne oli saanut 20 th Century Foxilta, ja siis tähän oli vaikea saada rahaa, vaikka John Burman oli just tehnyt pari vuotta aikaisemmin ton, ton, tota, no niin, ton Burt Reynoldsin kanssa hitti Elokuvan toi Delirev Delirevans Deliverance, eli syvä joki. Ja muuten Burt Reynoldsin piti näytellä tässä alun perin tätä Zediä, mutta hän tuli sairaaksi sitten. Niin tässä tarkemmin ei selitetty, että mikä sitten alkoi vaivaa, mutta niin sairastui sitten eikä päässyt just tähän kuvauksiin sitten. Ja Sean Connery sitten tuli tilalle. Ja Sean Connery oli just tehnyt pondeja, se oli kuulemma vaikea saada mitään rooleja, koska kaikki mielti sen vaan, että okei, saat se pondi, niin mitä muuta sä muka osaat tehdä, mutta enkä mä nyt voi sanoa, että tämä on niinku kauhean vaativa rooli, siis Sean niinku Connery, siinä ei ole kauheasti, ei nyt ihan älyttömästi repliikkejä, ja niinku aika yhden ilmeen filmi, mutta siis ei siinä mitään, kyllä Sean Connery hyvin vetää, ja kaikki tässä näyttelee aika hyvin. Tässähän on nämä on Charlotte Rambling näyttelee tässä myös, joka on klassinen, onko se teatterinäyttelijä sitten, ja vetää, vetää hyvää roolia. Muutkin tässä sivukästissä on, on kyllä niin kuin hyvin vetää näitä. Ja se, mikä piti sanoa tässä, niin tässä on tosi, tosi niin semmoisia pitkiä ja niinku, niinku hyvin suunniteltua kuvauksia. Niinku mä oikein monta kertaa ihmettelin, vau, että, wow, että niinku, ne on suunniteltu tosi hyvin. Eli siis se on paljon kohtauksia, missä hevosilla joku tyypit tulee sinne paikkaan, ammuskelee ihmisiä, ihmisiä juoksentelee edes takaisin ja siis niin kuin samaa autosta, ja se kamera ajo jatkuu siinä. Ja sitten siinä on mahtavia kohtauksia lopussa, missä ne juoksentelee, tämä Sean Connery juoksentelee, siellä peilisalissa, ja siellä on niin kuin taustaprojisointeja, taustaprojektoja, eri eri eli siis missä pyöritään elokuvapätkiä. Äh, vaikea selittää, se siis niinku että siellä on näyttöjä, ja Sean Connery juoksee tässä peilihallissa, ja se on niinku vaikea sanoa, miten ne on kuvannut se oikein. Se siis on niinku niin monimutkaisia ne shotit, shotit niinku siellä, että niinku täytyy kyllä antaa, antaa hattua, että helvetin hyvin suunniteltu. Ja sitähän John Burmanin sanoi, että siis kaikki erikoistehosteet, mitä tässä on, niin tässä ei ole yhtään visuaalista efektiä. Ja yksi matte-efekti, eli siis matte-efektillä tarkoitetaan sitä, että on maalattu jotain. Ja siinä on yksi, missä Chardo sitä on parkkeerattu sinne. Pihalle, talon pihaan, niin se oli, se oli maalaus. Mutta muuten niin kun kaikki efekti on tehty on screen, ilman mitään visuaalisia efektejä. Ja se on aika hyvän näköinen kyllä. Siis niin kun efektit, joita siinä on, niitä on vähän, mutta ne toimii kyllä hyvin. Ja siis tästä just, niin kun, kun ne, niillä oli niin pieni budjetti, niin ne on joutunut suunnittelemaan kyllä piru hyvin näitä, näitä kohtauksia sitten vaan. Joo, ja siinä on niin kuin, hieno, niin kuin sanoin, että tässä ammutaan tosi paljon ihmisiä. Ja siis, niin, tämä ei ole mikään toiminta elokuva, vaan tässä niin kuin, suoraan niin kuin, telotetaan ihmisiä. Mikä on niin kuin, aika niin kuin, okei, okay, wow, että niin kuin, tämä on, tämä on niin kuin, tosi, tosi niin kuin, sellainen Väkivaltainen ehkä, ehkä jonkin sortin kannanotto tämmöiseen, varmaan kun vielä Vietnamin sota oli tuoreessa muistissa tässä, että tässä on paljon telotettavaa paljo ja muutenkin tässä niin kuin kritisoidaan aika paljon tämmöistä yhteiskunnan ehkä tämmöistä kapitalisaatio mikä silloin oli jo selvästi käynnissä ja teknologian valtavaa kehittymistä. Niin, että ehkä, ehkä siinä on jotain semmoista taustalla. Ihan hienoja ideoita tosiaan, niin kuin, tämä on varmaan kolmas kertomaan mä en sanotaan, hienoja ideoita, mutta esimerkiksi tämä kannessa on tämä kuva, missä Sean Conner pitää tuota kristallia kädessään, se on niin kuin, semmoinen, mikä sisältää kokonaan niin kuin, to, koko ihmiskunnan muistiin, ja se on niin kuin, itse, itsessään niin kuin, elävä kokonaisuus, tämä kristalli. Niin kuin, siis vähän ehkä samanlaisia, mitä nyt mietitään tämmöisiä niin kuin DNA- tallennusvälineitä, mitä ne voisi ollakaan, että niin kun vähän ehkä aikaansa edellä oli silloin, ja ehkä oikeastaan vieläkin tämä elokuva vähän aikaansa edellä, kyllä. Kyllä, että niin kun ja siis niin kuin, eh, joo, eh, eh, ehkä tässä niin kuin, tavallaan siis, sekin voisi niin okei, okay, tämä, tämä niin kuin Sean Connery edistää, edustaa tämmöistä niin kuin maskuliinista väkivaltakoneista, ja se tulee murskaan tämmöisen feminiinisen utopian sitten, että tässäkin on joku tämmöinen niin kuin Piilo, piilo, sanoma sitten, mutta niin kuin, mitä tässä nyt oikeastaan John Burman yritti sanoa sitten, niin en tiedä, kyllä. Ja, ja tota, mitäs muuta mä tästä sanoisin, niin, äh, niin tässä oli yllättävän paljon, siis paljasta pintaa, siis tissejä. Ja hei, mä muistin jossain, oliko se jossain Alienista kun mä puhuin, niin mä yritin miettiä, Aa ah, vai mä en oo julkaissut tätä videoa, mutta siinä mä mietin, että oliko mitään r science fiction elokuvaa ennen alieniä? niin ainakin Sardos oli. Ja siis mä en nyt puhu mistään Fleshcord, mikä on suoraan niinku pehmopornoja tai tämmöiset barbarellat. No ei sekään pehmoporno, mutta Sardos niin oli R-rated elokuva, mä tarkastin oikein, mutta siis ei ihmekään, siinä ammutaan sen verran ihmisiä ja siinä on niin paljon ti tissejä, että niin kuin se, siitä on kyllä niin kuin tullut r ratinge sitten. Ja, ja siis niin kuin se, tässä vielä hauskaa se, että ei, se on oikeastaan suurimmaksi osassa niin kuin ihan, ihan turhaa alastomuutta tässä, ei niiden tarvitse olla alaste, mutta niin kuin, se on vaan niin ohjaaja sanoi, että hei mä, tää, mä olkaa nyt alasti ja sitten ne on ollut sitten. Ei siinä mitään vikaa no mun mielestä. Hienoa, hienoa, Tota joo, ja hei tää mun täytyy vielä tästä mainita, tää Zardos. Tää on vielä hienompi siinä alkuteksteissä, mutta niinku tämmösenäänkin ihan siisti. Tää näyttää ihan 80-luvun kikkelihevipändin, niinku tiedätkö, niinku. Se kuulostaa, se nimi kuulostaa siltä, ja tää näyttää tää logo just siltä, että tää voisi olla saa levyn kannessa. Se olisi kyllä aivan, aivan mahtavaa siihen, siihen käsittelemään, mutta joo tosiaan niin tämmönen tosi hyvä kuntoinen kappale ostin sitten VHS ja tää tosiaan oli, no mä mietin, onko tässä mitään järkeä jostain niinku kalliilla, kalliilla tota, niin tämmöistä, mitä löytyy jo hyllystä. Mutta näköjään mä sen sitten ostin ja tässähän nyt sitä puhun sitten, mutta ei mitään, on tää hieno kasetti ja no jos mun pitää nyt arvostella tää elokuva, niin siis mä saatin kolme tähteä. Siis, niin kun siinä on niin paljon kaikkea, että siis tää, se voisi olla viihdyttävä, mutta kun tämä on tämmönen John Burman, se on semmoinen tosi niinku raskas kesto, se on tosi niinku semmoinen, äh, miksi se sanotaan, niinku, siis joku, vaikeasti, tai <tosikin> Tosi vaativasti, vaativaa katseltavaa, niin se ei ole kauhean ehkä viihdyttävä. Siis, en voisi kuvitellakaan, että jos mä vaikka niin illalla, hmm, mitä mä tekisin, mitä mä voisin katsoa. No, pistetään tästä sitä, sitä Chardos pyöriin, että ei mikään tosiaan helppo katseltava. Näin ja, ja tuolle, niin kuin haastava, haastava katselukerta, haastava mutta palkitseva, sanotaan näin. Mutta niin kuin, en mä ehkä nyt välttämättä, se on niin erikoinen ja niin jotenkin epätasainen, että niin kuin, mä annan nyt vaan kolme tähteä kyllä, että niin kuin, tässä onhan tää kulttielokuva, mutta niin kuin, kyllä mun mielestä ehkä ainekset vielä parempaankin olisi, olisi kyllä tässä. sitten niin kuin, Jos tämä ei olisi niin pirun mysteerinen ja niin menty niin kuin, omia, niin, niin omia polkujaan tässä, niin se voisi olla ehkä, ehkä niin paremminkin klassikko. Ja varmaan ihmiset tietäessään nämä. Moniko sieltä kotikatsomasta on katsonut Sardosi. Onko tämä teille kaikille tuttu filmi? Kaikki varmaan on kuullut tästä joskus, mutta ainakin nyt kun mä tästä puhuin, niin kaikki siellä kolme katsojaa, että joo, no en kyllä kuullut tästä, mutta nyt tiedän siitä kaiken sitten. Niin, niin kaikki siellä, siellä varmaan, varmaan nyt tietää kyllä, mistä puhutaan. Joo. Jees, no niin, hei, semmoinen jakso tällä kertaa. Kiitoksia paljon teille seurasta. Mukava, mukava tuota turista teille näistä hienoista filmeistä, hienoista löydöistä, mestariperon laatikoista. Ja vaikuttaa siltä, että niin kuin te, mulla alkaa olemaan se perus katsojakunta tässä, että se ei nyt ei ole kauheasti viime aikoina kasvanut. Ja vaikka oli ihan hienoa, että siellä tuli 0,01 prosenttia oli tullut jopa naisia näistä katsojista, että niin katselee näitä mun videoita. Sitten mä mietin, että ei vitsi, se varmaan se 0,01 prosenttia taitaa olla mun äiti, joka niitä terkut vaan äiteille sitten, että joo, olet, olet kyllä joo. Ehkä niin kuin, <tosikin> vähemmistössä tässä naispuolista katsojista sitten, mutta niin kuin, ei mitään, hei. hei tota, no, niin kiitos, kiitos siitä, että jaksatte näitä katsoa ja jaksatte kommentoida kaikki ei olla meikäläisen seurana. Joo, tossa on vielä, vielä tota, äh, viisi, kuusi laatikkoa ainakin vielä mestariperunaa, että nopeastihan nääkin on mennyt sitten, sitten että homma edistyy kyllä. Joo, Palataan ensi viikolla asiaan. Sillohan muuten tulee Rauli ja Karo. Me, tota, siis ei tähän videoon, mutta ne tulee meille. Me kuvataan vähän kenties hikisiä leff leffanörttiä meille. Tämä ei vaikuta siis mun ohjelmaa mitenkään, että mä pistän samalla <coughs> ajastan, <coughs> ajastan jakson kyllä siihen lauantajaan kymmentä. Mutta saattaa olla, että mä en chatissa, mutta mä yritän kyllä jotain höpätellä siinä. mutta... Että tiedätte. Mutta palataan hei ensi viikolla sitten asioihin. Uusiin mestariperunalaatikkoihin ja muihin kaikkiin hienoihin hommiin. Niin yeah!